No niin, tervehdys kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa Ossin Leffa-arkisto-kanavalle jälleen kerran. Ja tässä ajattelin vielä illalla kuvata teille vähän videota, vaikka täällä nyt valaistus on vähän huono iltaisin, kun luonnon valoa ei pääse niin hyvin tänne olohuoneen takanurkkaukseen. Ja tosin tuo ulkona nyt ei kyllä pimeetä vielä, mutta alkaa hämärtymään, kello on kohta 9. Niin kyllähän se tähän aikaan vuodesta jo alkaakin hämärtyä, mutta ajattelin kuitenkin nyt siitäkin ehkä vähän huonosta valaistuksesta huolimatta tehdä nyt sitten tässä teille videota ihan näistä meikäläisen niin kuin heinäkuun ja elokuun elokuvaostoksista. Ja tässä on oikeastaan kaikki, mitä mä oon heinäkuussa ja elokuussa ostanut. Eli siis, mä oon nyt tähän niin kuin pitänyt taukoa, ettei nyt ihan koko ajan tule osteltua vaan leffoja ja muuta sellaista, mutta kaikki oikeastaan, mitä on sitten tullut heinäkuun ja elokuun aikana muita, niin on ollut sitten näitä Videospace Livestreameistä voitettuja leffoja, ja ne on käyty sitten omalla unboxing-videolla kyllä läpi. Mutta tosiaan silloin heinäkuun alussa mä tein ihan joku heinäkuun eka päivä, mä tein CD:n tilaukseen, tilasin 3 kappaletta Blu-rayta ja 3 kappaletta 4K:ta ja uhosin sitten, että sitten kun ne kaikki on tullut perille, niin mä teen sitten niistä videon. Ilmeisesti nämä kaikki, mitä mä tilasin, oli jossain määrin sitten jonkin tason import-kamaa, että niin kun, siis ihan oikeasti mulla on niistä 6, mitä mä oon tilannut niitä CD-onista, niin 5 kappaletta on tullut tähän asti, niin kun, tähän mennessä perille, että yli kuukausi sitten tilasin. Ja tänään tuli siis 5. niin kuin siitä 6 elokuvan tilauksesta, niin kuin mä en ymmärrä. Ja nyt mä tässä kun kuvaan tätä, niin tosiaan toi Ralph Baxin Wizards Blu-ray ei ole vielä tullut mulle. Et se on ainoa, mikä nyt puuttuu tosta CD:n tilauksesta. No, sanotaan nyt vielä siitä kesäkuun tilauksesta, mistä mä oon tehnyt unboxingin kyllä. Niin, sanotaan siitä sen verran, että mulle ei lähetetty ikinä sitä Steven Seagalin The Keeper Blu-rayta. Silloinhan mä ostin paljon niitä Jackie Chan-bokseja ja 4K-leffoja ja tämmösiä. Niin mä tilasin myöskin sitten alennuksesta 5 eurolla Steven Seagalin The Keeper-elokuvan. Ja mulle ilmoitettiin sitten nyt vasta, että pari kuukautta ehkä tilauksen jälkeen, että tätä leffaa ei voida sulle toimittaa ja sinulle palautetaan rahat tästä. Mä sanoin, että mikä siellä kestää? Niin kuin mä en ymmärrä. Ja tässäkin taas, että kun mä tilasin 4K:ta ja Blu-rayta, niin en tiedä, niin kuin, mikä helvetti siinä kestää. Miten siinä menee yli kuukausi, että toimitat? Niin kuin en tiedä. Pieni kevyt CD:n.com räntti tähän alkuun. Ja tuo koira päätti alkaa vetää tuossa siankorvaa tuossa just nyt. Hemmetin hyvä juttu. Joo. Okei, mutta mennään joka tapauksessa eteenpäin. Ja painotan tässä nytten vielä sitä, että kyllä, mulle tulee aina kyselyä, kun mä unboxaan jotain, niin aina tulee kyselyä, teetkö sitten arvostelut näistä kaikista ja tämmöistä näin, niin joo, jos ne on leffoja, mitä mä en ole katsonut, niin Ossin leffapäiväkirjassa tulen arvostelemaan sitten katsomiani elokuvia, että tää on, vaikka mä sanon tämän aika monellakin videolla ja olen niin kuin luullut tehneeni sen selväksi, niin hyvin monet kysyvät niin kuin sitä, että tuleeko, teetkö tästä, voitko tehdä tästä jonkun arvostelu. No, silleen niin kuin, että no mä oon sanonut monta kertaa, että arvostelut kyllä tulee. Mutta mä olen siis, tässä on nyt nämä CD-ostokset plus sitten tämän päivän kierrätyskeskuspotti, niin sanotusti, mitä kierrätyskeskuksesta sitten hommasin. Eli kävin pitkästä aikaa sitten katsomassa kierrätyskeskusta Järvenpäässä ja sieltä löytyy ihan kivaa VHS-settiä pääosin, mutta lähdetään nyt liikenteeseen. Mä oon tässä hölissyt ihan tarpeeksi kauan. CD-onista importtina manga Blu-ray. Otin Wicked Cityn ja tässä oli tämmönen Blu-ray-boksi, missä on Demon City Shinjuku. Ja nää on näitä, mikä tämän kaverin nimi oli? The Anime Cult Classic Wicked City and Yoshiaki Kawajiri's Follow-up Demon City. Mä en tiedä, onko nää nyt sitten joku jatko-osa tää Demon City kenties tälle. Mutta ihan tämmönen, siis mä tulen arvostelemaan tämän Wicked Cityn tuossa seuraavassa Ossin leffapäiväkirjassa. Mä tämän nimittäin katselin, mä oon aikaisemmin YouTubesta joskus katsonut, mutta
tosi mielenkiintoinen tämmönen vähän film noir tyyppinen kasari anime, missä on sitten vähän tämmöstä niinku pikkasen hentai juttuja tungettu mukaan, eli tää on todellakin K-18 leffa. Tätä Demon Cityä mä en oo nähnyt. Ja siitäkin mä teen sitten arvostelun jossain vaiheessa, kun pääsen sen katsomaan. Mutta Wicked City on semmonen, että se on pitkän aikaa olen tiennyt, että tämän leffan minä haluan kyllä hommata, että tämä täytyy nähdä. Ja kyllä mä tykkäsin Wicked Citystä tosi paljon. Siinä on tosi hyvä tyyli ja näin, mutta mä jätän ne sitten siihen Ossin leffapäiväkirjaan nämä arvostelut tämän osalta. Mutta tätäkin odotin saakeli kuin mummo puuroa, mutta nyt se vihdoin sitten tuossa viime viikolla tuli meikäläisen. Sitten tämä on tämä kummallinen julkaisija, mikä Buffet vai mikä tämä on, mikä Rialto-filme. Tämä lukee niin pienellä, että mä tarvisin sen semmoisen taskulampun lukeakseni tämän. Mutta joka tapauksessa Showgirls, Paul Verhoevenin erittäin notorious elokuva. Tämähän oli myöskin tuon Carol K:n rahoittama silloin Carol K:han sai paljon rahaa tuosta Terminator 2:sta silloin 90-luvun alussa, ja 90-luvun puolessa välissä tämä kyseinen studio sitten kaatui oikeastaan, no ei pelkästään nyt Showgirlsiin, mutta siis vähän niin kuin Showgirls ja sitten toi Renny Harlinin Cutthroat Island, ne oli semmoiset niin kuin leffat, mitkä sitten niiden epämenestyminen sitten tuhosi käytännössä. Et ne ei tuonut rahaa sitten sille firmalle enää, se meni sitten konkurssiin ja niin poispäin. Mutta joo, Showgirlsissa pääosassa on tämä Elizabeth Berkley. En muista sitä hirveän monesta leffasta. Olen kuullut, että on ihan hyvä tässä leffassa, mutta tämä leffan epäonnistuminen ehkä saattoi sitten viedä tältä kyseiseltä näyttelijättäreltä menestysmahdollisuudet urallaan ehkä kai. Mutta en ole hänen filmografiaa sen enempää katsonut, mutta tämä on ihan tämmöinen pohjoismainen julkaisu kyseisestä leffasta, ja tämä on näitä Verhoeven-leffoja tosiaan, mitä en ollut nähnyt, niin pakkohan tämä nyt sitten oli hommata. Ja tämähän on tämmöinen, onko tämä Suomessa nyt sitten 16 ikärajoitettu, eli tässä on ymmärtääkseni, tai onkin alastomuutta ja niin edespäin tämmöistä. Tämä sijoittuu siis, onko tämä joku Las Vegasin strippiklubien maailmaa, vai niin kuin, missä on tämmöisiä tosi niin kuin high-class strippareita sitten näillä strippiklubeilla ja näin, mutta tämä ja on ymmärtänyt, että hyvin tämmöinen niin kuin nihilistinen ja semmoinen niin kuin kyyninen niin kuin leffa omalla tavallaan, mutta mä kyllä tämänkin sitten varmasti arvostelen, kun tämän katselen, mutta tämä on ehdottomasti semmoinen, mä tiedän, että tämä leffa varmaankaan ei tule olemaan kamalan hyvä, mutta kuriositeettina ehdottomasti pakkohan se on sitten nähdä. No sitten mennään tuohon 4K:n maailmaan ja tilailin sitten muutaman elokuvan jo, mitä meikäläiseltä löytyi, niin kuin päivitin 4K:ksi sitten, ja tuli sitten semmoinen hetki, että kyllä tämä Stallonen Rambo, eli First Blood, eli ensimmäinen Rambo-elokuva, niin oli jo aika mun mielestä DVD:ltä päivittää 4K:ksi. Mä olisin voinut kyllä kakkosen ja kolmosenkin hommata kyllä 4K:lle, mutta mä otin nyt tämän ykkösen toistaiseksi, koska siinä oli muistaakseni ehkä joku tarjous, minkä mä sitten käytin hyväkseni, ja mä en sitten halun tuhlata sitä pelkästään Rambo-elokuviin, niin mä otin nyt sitten First Blood Part 1, ihan pohjoismainen 4K-julkaisu tämä. Ja tosiaan siis mulla on Sandry Metronome DVD:t kolmesta ekasta Rambo-leffasta, niin mä sain nyt sitten sen yhden DVD:n päivitettyä. Ja mulla on sitten HD-DVD:nä löytyy, suomenkielisillä kansilla löytyy ensimmäinen First Blood. Ja siis tää on ihan siis kiistatta mun mielestä paras Rambo-elokuva. Monet tykkää siitä nelosesta, mä en ole kyllä sitä kattanut pitkään aikaa. Mä oikein muistan, että se voi olla, että jos mä katsoisin sen nyt, niin mä saattaisin olla eri mieltä, mutta mä en oikein välittänyt silloin, kun mä katselin sen joku varmaan 16 vuotta sitten vai mitähän siitä on aikaa, kun mä oon sen katsoin, se on tullut se leffa, mutta kumminkin tää on siis helposti parempi kuin Rambo 2, Rambo 3 ja siis niin, no, tämän leffan alkuperäinen nimi on vaan First Blood, ja sitten kakkonenhan oli First Blood, mikä Rambo First Blood Part 2, ja näin, että tässä nyt
pakko laittaa tämä Rambo totta kai tähän, että tämä myy, koska eihän tyhmät ihmiset ymmärrä, että jos leffaa myydään sen alkuperäisellä nimellä, niin eihän jengi ymmärrä, että tämä on Rambo-elokuva. No kyllä ymmärtää, mutta joo, markkinointisyystä varmasti. En ole kerännyt vielä katsomaan tosiaan tätä 4K:lta, mutta seuraavan kerran kun katson Rambon, niin, tai First Bloodin, niin silloin tulen katsomaan sen tältä 4K:lta ja olisi jo aika katsoa uudestaan. Sitten 4K:ta lisää tätä, mikä tämä oli, onko tämä nyt Rialto-film vai mitä tuossa lukee, mua niinku ärsyttää niinku suunnattomasti. Eikö tämä on, niin, tämä on Soul Media, joo, tämä lukee Soul Media, mutta siis tämä on tämä sama levittäjä, mikä mun mielestä julkaisi ton Today We Kill, Tomorrow We Die, tämän spagettivesternin, missä on se tosi hauska takakansiteksti. Mä en rupea lukea tätä takakansitekstiä, että saattaisiko täälläkin lukea jotain hassua, mutta pohjoismainen julkaisu kuitenkin elokuvasta Django Costa ja ai saakeli. Tämä on kyllä hienoa, että tämä kansi on tässä säilytetty, tämä hieno alkuperäinen taide. Mä tykkään tästä ihan sikana kyllä tästä kannesta. Vähän sitä on jotenkin modattu, mutta mulla oli tästä Future-filmin DVD aikaisemmin, ja nyt kun näin, että juman kautta siellä oli edulliseen alennushintaan myynnissä Django Costa, ja niin totta kai tämä piti nyt sitten hommata 4K:na, ja mä oon ihan tyytyväinen, mä voin sitä DVD:stä sitten luopua. Sergio Corbucin hyvä elokuva kyllä. Franco Nero on tässä kyllä hyvä, ja mä en ole tätäkään kyllä pitkään aikaa katsonut, että toisaalta tässä olisi taas vähän tämmöistä, ehkä voisi katsella sitten, pitää joku 4K-iltoma, missä sitten katsoo näitä kyseisiä leffoja, mitä on juuri hommannut 4K:lle, mitä ei ole katsonut pitkään aikaa, ja niin edespäin. Mutta, niin ei mulla tästä nyt sen enempää, jos mä tämän lähiaikoina tässä katselen, tai sitten kun tämän katson, niin jos en tee sitten jotain erillistä videota, niin siinä tapauksessa minä sitten Ossin leffapäiväkirjassa jossain vaiheessa arvostelen kyseisen elokuvan. Ja mä sitten vielä mainitsen tästä, että jos jotkut teistä siellä katsoo Ossin leffapäiväkirjaa, kun mä tiedän, että kaikki ei välttämättä katso, on se yksi suosituimpia videosarjoja, mutta ottakaa huomioon sitten se, että kun mulla on niitä thumbnaileja ja niissä on sitten niitä leffojen kuvia, tai niitä leffajulisteiden kuvia, siis osoittain sen, että mistä elokuvista mä siinä videolla puhun, niin ne ei ole suinkaan kaikki niin kun elokuvat, mitä mä aina puhun jossain tunnin mittaisessa jaksossa, että mä laitan vaan osan aina siihen thumbnailiin, että jos joku katsoo, että aha, että Ossi ei ole vieläkään puhunut nyt vaikka tästä elokuvasta, sitä ei näy tässä thumbnailissa, niin se voi olla, että mä ehkä puhunkin sitten juuri siitä elokuvasta, mistä sinä haluat kuulla mun turhia lörpätyksiä, en tiedä, mutta joo. Sitten yksi 4K-leffa vielä, Steelbook ja Poltergeisti. Mulla on tästä Suomi-DVD ollut kyllä pitkään ja tosi pitkään, siis en muista milloin mä oon sen ostanut, mutta ajattelin sitten kuitenkin, että kun tää oli jossain alennuksessa, niin mä ajattelin, että minkä takia ei, mun mielestä tää on ihan siisti tää kansi kyllä tässä. Ja täällä on sitten takana tää alkuperäinen, tai no, osittain alkuperäinen kansi. Tässä on tämmöinen hyvin minimalisoitu versio siitä, mutta joka tapauksessa hyvä Toby Hooperin leffa ja Steven Spielbergin tuottama sellainen. Ei mulla Poltergeistista mitään sen enempää, että arvostelen sitten, kun katselen tämän jossain vaiheessa 4K:lta, niin sitten voin arvostella tämän kyllä ehdottomasti. Joo. Mutta sitten siinä oli nämä CD-ostokset. Ralph Baxin Wizards-elokuvaa odotellessa, senkin kyllä sitten katon, kun se tulee, tai toivotaan, että se tulee, että sieltä tuuttaa sitä viestiä, että kuukauden päästä, että voi hitsi, kun emme nyt voineet lähettää, että kyseistä elokuvaa sinulle. Mä en niin kuin oikeasti ymmärrä, mikä siitä voi kestää noin kauan. Siis tosi useasti CD-onista, kun tilaa isomman satsin, niin sieltä tulee niin kuin suurin osa siitä setistä saman viikon aikana yleensä, jos tilaa vaikka maanantaina esimerkiksi, se tulee. Sitten sieltä saattaa jälkilähetyksenä tulla 1-2 leffaa tai ehkä 3 leffaa. Mutta tämä tilaus, minkä mä tein, niin nämä tuli yksitellen sieltä vaan pikkuhiljaa. Välillä oli 2 viikkoakin niin kuin välissä tyhdin, että niin kuin ei tullut mitään. Mut joo,
Aivan sama. Mennään näihin kierrätyskeskusostoksiin. Eli mä en ole kierrätyskeskuksessa käynyt pitkään aikaa. Sieltähän saa edulliseen 50 sentin hintaan kyllä VHS-kasettia ja DVD:tä ja sen sellaista, mutta siellä on pyörinyt hyvin pitkään niin kuin kaikki samat. Mä oikeastaan koko kesänä oikeastaan käynyt niitä läpi sen takia, koska siellä pyörii vaan ne samat koko ajan. Mä halusin antaa aikaa ja muutaman DVD nostin sieltä ja ajattelin käydä ne tässä nyt ensin läpi ja mennään sitten noihin VHS-kasetteihin. Eli Warner Brothersin suomalaisena snapper-keissinä hommasin sitten pirulliset. Eli tää on remake tosta ranskalaisesta leffasta, mikä tuli silloin 1955. Mä en nyt yhtään muista, kuka sen nyt oli ohjannut, mutta mulla on siitä, mä oon sen nähnyt, mulla on siitä tuolla varastossa, ei ole enää kokoelmissa, mutta varastossa löytyy DVD siitäkin. Se on ranskankielinen DVD. Mä muistan, mä tilasin sen joskus jostain Turun videodivarista tai jostain netistä ostin, ja se maksoi 6 € tai jotain, ja siinä ei ollut englanninkielisiä tekstejä ollenkaan, ja et siinä oli ainoastaan ranskankielinen ääniraita ja ranskankieliset tekstit, ja yritin pysyä siinä parhaani mukana sitten siinä juonessa ja näin, mutta kyllä se auttaa jo siinä, kun sä luet sen juonen jostain netistä etukäteen. Mutta sitten mä ajattelin silleen, että en mä tuu tätä ikinä katsoa tältä DVD:ltä ainakaan, että mä voisin jossain vaiheessa katsoa, jos mä löydän siitä jonkun sitten versio, missä on edes englanninkieliset tekstit, niin sitten hommata sen vaikka. Mutta mä nyt ajattelin sitten, mua ihan kiinnosti tässä, että minkälainen on remake, milloista on tullut tämä remake, 96 näyttäisi, niin ajattelin, että antaa mahdollisuus sitten, tää lukee seksikäs, tyylikäs. Joo, eli tässä on siis tosiaan nämä kaksi jotkut naista sitten, jotka joutuu saman miehen kaltoin kohtelemaksi ja sitten ne päättää, että ne murhaa sen kusipää, kun se kaltoin kohtelee niitä ja niin poispäin. Ja sitten tässä on twistejä ja kaikkea tämmöistä tulee, en nyt muista kunnolla, mutta tässä on niinku Sharon Stone ja Isabelle Adjani on pääosissa ja sitten on Shash Palminteri ja Kathy Bates. Ja kyllä nyt Sharon Stone-filmit pitää hommata ja sitten jos löytyy ihan tälleen kivasti vielä suomenkielisenä snapperina, niin kyllä mä nyt hittosoikoon sitten otan itselleni kokoelmia. Katson tämän, kun en ole katsonut, mutta totta kai lähinnä kiinnosti tämä, että tämä on tämän Le Diabolique-elokuvan, vai onko se Le Diaboliques, niin elokuvan remake sitten, joo. Mutta ei siitä enempää. Sitten mä otin tämmöisen vähän niin kuin jokerikortin oikeastaan, silleen mä näitä ehkä tämmöisiä uudempia myynti-DVD:itä hommaille ja ostelle, mutta löysin Danny Trejon Bad Assin. Tästä mä olin joskus kuullut jotain juttua ja nähnyt pätkääkin ja olin se, että jossain määrin mä tykkään vähän ehkä keräillä Danny Trejo-leffoja, silleen ei nyt kaikkea, mutta jossain määrin. Ja mä ajattelin sitten, että tämän voisi sitten vaikka nyt sitten ostaa 50 hintaan, niin mä ajattelin, että otetaan nyt pois sitten ja katsotaan, että minkälainen leffa tää nyt sitten on. Ja tässä on Ron Perlmanin kanssa mukana ja oliko tässä nyt joku semmoinen juoni, että jotkut tämmöiset katujengiläiset alkaa niinku, siis tää on nyt vaan mun ihan jotain harhaisia muistikuvia, että jotkut katujengiläiset vissiin kaiketi riehuu jossain bussissa ja sitten Danny Trejo, sitä alkaa vituttaa se riehuminen ja sitten se tyli hakkaa jotkut ryöstäjät tai jotkut tämmöiset huligaanit ja sitten joku kuvaa sen videolla ja siitä sitten niinku nettiin leviää video siitä, että joo, täällä on tämmöinen kova jätkä, se hakkaa pistää niinku vastaan niinku näille ihmiskunnan pohjasakalle ja tälleen näin. Joo, joku muistaakseni tämmöinen setti tässä oli, mutta joo, mä nyt otin tämän, sitten katsotaan, onko tämä mistään kotosi, ei sitä sen enempää. Sitten, harmi, että löytyi vasta nyt, mutta joo, eli Kim Basinger ja Bruce Willis elokuva, Sokkotreffit, Egmont Entertainment, ja tosiaan oli heti niin kuin katoin, että mikäs on Egmont Entertainment, Sokkotreffit, ja sitten mä katsoin, juman kautta, tässä on Bruce Willis, tämä on Bleak Edwardsin elokuva ohjaama, eli siis tuon, joka on ohjannut noin Pink Pantherit, ja tämä on tullut 87, ja mähän on yrittänyt tässä niinku, tai kun mä oon käynyt tuolla jäsenvideoiden puolella, mä käyn Bruce Willis-urakkaa, niin on 4 jaksoa tullut sinne jäsenvideoihin, niin mä oon mennyt niinku, siis kronologisessa järjestyksessä, eli niinku lähtenyt
no mä lähdin Die Hardi oli eka jakso, niin mä lähdin niin kuin Bruce Willisin tätä filmografiaa sitten käymään oman kokoelmani kautta ja sitten niin kuin hänen filmografiansa kautta sitten niin kuin ihan tälleen kronologisessa aikajärjestyksessä ja näin. Harmi, että mä oon mennyt ton 80-luvun lopun ohi jo kyllä tässä näin, mutta mä mainitsin tämän kyllä siinä ensimmäisessä jaksossa, että Bruce Willis on tämmöisessä leffassa ollut mukana ennen Die Hardia ja niin poispäin, mutta mä ajattelin nyt sitten, että ehkä mä säästän tämän johonkin vikaan jaksoon sitten, että mä voin käydä läpi, että jos tulee lisää tämmöisiä sitten niin kuin vastaan, että tulee ostettu Bruce Willis-leffaa ja sitten jos se on jo semmoisena vuotena ilmestynyt elokuva, että mä oon käynyt sen niin kuin kohdan jo niin kuin Bruce Willisin timelineilla läpi, niin mä sitten voi jokin vikaa jaksoa heittää sitten vaikka kattella sokkotreffit ja näin. Ja niin kuin sanoin, jos tulee sitten jotakin. Mut joo, en tosiaan taas yhtään tiedä. Tääkin varmaan paljastuu kohta jossain vaiheessa, että joo, tää on näitä 50 DVD:tä, niin kuin, koska tää on Egmont Entertainment. No en usko, veikkaan, että varmaan aika yleinen saattaa olla kyllä tämmönen Bruce Willis-leffa kyllä. Ja sitten kun tässä on kuitenkin toi Kim Basinger ja Blake Edwardsin ohjannut, niin veikkaan, että varmaan aika yleinen DVD kyllä on ollut. Mut joo, semmosia tuli, mutta kyllä aina vanhat Egmontit on aina kivoja hyllyssä, mä tykkään kyllä niistä. Sitten hei, oli tullut hirveästi VHS:ia taas lisää tonne kierrätyskeskukseen ja ajattelin sitten, totta kai plärätään ne kaikki VHS:t läpi. Ja sieltä alkoi löytyykin sitten ihan tämmöisiä niin kuin, tämmöistä B- ja C-luokan toimintaleffaa, niin kuin ihan myyntikasettina ja yksi isokoppanenkin löytyi. Ja ajattelin sitten, kattelin vähän niin kuin pläräilin läpi. Siellä on sitä mainstreamin myyntikasettia hyvin paljon, mutta sitten alkoi löytyä vähän tämmöistä vanhempaa CSM-video myyntikasettia ja sitten näitä Future-filmin näitä. Ja nyt tässä on nämä kaikki semmoisia leffoja, mitä mä otin. Nämä VHS, näitä mä en ole katsonut ja nämä mä tuun kyllä sitten arvostelemaan, että Ossin leffapäiväkirjassa aivan varmasti kun katselen nämä, mutta ensimmäisenä siis tämmönen elokuva kuin Cybertech PD, eli Cybertech Police Department, ja ei kyllä niinku mitään hajua, mitä tässä leffassa tapahtuu, mutta tässä on Lorenzo Lamas pääosassa, Chris Sarandoni, sitten on Kari Salin ja Peter Coyote, joo, tää on varmasti aivan saakelin kova leffa kyllä, tää on Rick Kingin ohjaama leffa, ja virtuaalitodellisuus on peli, jossa seksi ja huumeet johtaa kaaokseen. Okei, okay. Joo, ei niinku, tää on tätä Ysäri 96 on just tätä näitä hyviä Lorenzo Lamas-leffoja, kyllä varmasti. Lähitulevaisuudessa Etelä-Amerikan huumekartelleja vastaan käydyn sodan jälkeen on virtuaalitodelliset pelit, VT-seksi ja mielikuvitushuumeet tulee todellisten kokemusten tilalle. Näennäisen turvallisuuden aikana virtuaalitodellisuus on yhtä vaikuttava ja tappava kuin todellisuus. VT-rikollisuus, eli siis virtuaalitodellisuus. VT-rikollisuus on ylikuormittanut poliisin. Huume- ja peliteollisuutta ei saada kiinni ilman todisteita. Tähän tehtävään tarvitaan cybertech, high-tech ohjelmoidut katupoliisit. Kyllä, ja Lorenzo Lamas aivan varmasti on yksi niistä. Mä ihan sikanopeasti katsoin, kun mä otin tämän hyllystä, niin mä olin silleen, että onko tämä Christopher Lambert tässä näin, mutta se hetken näytti mun mielestä vähän Christopher Lambertilta, mutta joo. Tää on näitä vanhoja Future-filmikasetteja, joo, ei, siis Future-filmi puski just tämmöistä kamaa, mä en tiedä, onko tätä esim. DVD:llä Future-filmi julkaissut suomikantisena DVD:nä, en tiedä tosiaan, mutta kuitenkin otin sitten tuollaisen sieltä mukaan. Sitten lisää Future-filmiä. Tämäkin on varmasti näitä, joo, 96 tullut tämäkin leffa. Ja tämä on tämmöinen elokuva kuin Peiten nimi Wolverine. Ei Peiten nimi Soldier, vaan Peiten nimi Wolverine. Ja tämän täytyy olla kyllä aivan siis yhtä tasokasta kamaa kuin tuon Cybertech PD:n. Ja joo, ketäs tässä oli pääosassa? Tässä on toi Antonio Zapato Jr. ja sitten Sam Douglas. Nämä on mulle aika tuntemattomia nimiä, mutta USA:n kovin koulu opetti hänet selviytymään hengissä. Nyt hänen on käytettävä taitoja tappaakseen. Nämä on kyllä hienoja nämä vanhat taglineit näissä. Että, siis, mä väitän, että jos fyysinen media kuolee kokonaan, tai miksi näissä ei ole enää niin kuin tämmöisiä hienoja taglineja, kyllä nämä on hauskoja. Tämä oli
David Jacksonin ohjaama leffa. Mitähän tässä tapahtuu? Matkalaukullinen huumeita, taas jotain huumejuttuja. Matkalaukullinen huumeita arvotaan $200 miljoonaa, joutuu erehdyksessä Harry Gordonin käsiin. Harry on huippuunsa koulutettu eliittisotilas. Hän tulee USA:n kovimmasta koulusta, Navy Seals. Hän on tehokas tappokone, joka on oppinut noudattamaan ohjeita ja joka nyt häikäilemättömästi pakotetaan käyttämään oppiaan pelastaakseen poikansa, jota mafia pitää panttivankinaan saadakseen kallisarvoisen laukkuunsa takaisin. Ai saakeli, Kosto on saanut nimen Wolverine. Mä en tiedä, että leffan nimi on varmaan niinku Wolverine vaan, mutta tähän on heitetty nyt tää peiten nimi Wolverine. Joo. Varmasti aivan huikeeta laatukamaa. Sitten, nyt alkaa olla näyttelijät ja kovia, ai saakeli. Tämmönen Future-filmi myyntikasetti. Miltäs vuodelta tää on? Tää on 97 sitten. Näitä on kyllä, mulla on semmonen 95-98 niin on semmonen vuodet niin kuin tuntuu, että näitä tuli ihan hirveästi. Ja varmasti ennen sitäkin näitä halpistoimintaleffoja kyllä tosi paljon. Mutta tässä on pääosassa Robert Downey Jr., Ron Silver, Billy Zane ja Kari Hirojuki Takava. Kyllä, tässä on nyt niin kova näyttelijäkaarti, että oli pakko hommaa. Ja tämän elokuvan nimi on Danger Zone, vaaravyöhyke. Kyllä, ei vaaran vyöhyke, vaan vaaravyöhyke. Kyllä. Ja niin kuin sanoin, 97 vuonna tullut, en tiedä yhtään mitään, mitä tässä tapahtuu. Tapahtumat sijoittuvat Afrikkaan, jossa kaivos... Tämä on niin kuin ärsyttävää, kun tämä takakansiteksti on kirjoitettu jonkun tämmöisen... Että se aloitetaan jo täältä, että se on, täällä on joku tämmöinen vaalea pohja ja se lukee valkoisilla kirjaimilla, mutta joo. Tapahtumat sijoittuvat Afrikkaan, jossa kaivosinsinööri Rick Morgan, eli Billy Jane, huomaa ystävänsä Jim Scottin hävittävän ydinjätteitä kaivokseen. Ydinjätteistä kiinnostus kasvaa ja selkkauksissa Jim saa surmansa. Rick muutta New Yorkiin, mutta Afrikasta saapuu vieraas. Tää on hyvin kirjoitusvirheitä kyllä. Joo, täällä pitäisi lukea muuttaa, niin täällä lukee muuttaa ja sitten pitäisi lukea vieras, niin vieraas. Joo, siellä on A vaihtanut nyt sitten paikkaa tälle vikkelästi. Mutta joo, Rick muuttaa New Yorkiin, mutta Afrikasta saapuu vieras, joka haluaa Rickin takaisin. Hän suostuu, kun kuulee, että hänen ystävänsä Jim kuollutkaan. Sillä Rick on ainoa, joka tietää ydinjätteen piilopaikan. Joo, okei. En tiedä, mutta tässä on joka tapauksessa Kari Hirojoki Takava, niin kyllähän tämä täytyy katsoa. Räjähtävää toimintaa alusta loppuun. Yes. Kuulostaa hyvältä. Sitten vähän CSN videota. 84 vuodelta tämmöinen elokuva. Mä ajattelin, että niin on semmoinen niin kuin kasari-klasari, mikä varmaan pitäisi ehkä nähdä kaikkien. Niin mä otin tän nyt sitten. Mä en yhtään tiedä, mitä odottaa, mutta jonkinnäköistä science fictionia ilmeisesti luvassa elokuvassa Viimeinen suuri seikkailija, eli The Last Starfighter. Ja joo, tämänkin nosti sitten 50 sentin hintaan. CSN video myyntikasetti. Mitäs tässä tapahtuu? Alex Reugan on poika pikkukylästä. Hän haaveilee pois pääsystä, mutta villeimmissä kuvitelmissaankaan hän ei osaa aavistaa, mikä häntä odottaa. Yleen tuodaan uusi videopeli, mutta kukaan ei tiedä, että sen avulla värvätään lentäjiä suureen taisteluun. Alex rikkoo ennätykset. Ja ennen pitkää hän on mukana uskomattomissa tapahtumissa kaukana kotoaan. Alexista tulee viimeinen tähtisoturi. Hän on viimeinen suuri seikkailija. Joo, tästä mä oon kyllä kuullutkin ja tää juoni oli niinku, tää juonikuvaus oli tuttu. Mutta täällä on oikein The Week at the Box Office. Tämä on ollut ainoastaan Ghostbustersin ja Gremlinsin takana ollut. Ai ai, se on kyllä kova saavutus, saakeli. Kukas tässä oli pääosassa sitten? Lance Quest, Dan O'Herlaine, Catherine Mary Stewart, Robert Preston and S. Centauri. Joo. No, ei siinä. Mä tämän katselen sitten tunnelmallisesti VHS-kasetilta, kun sitten kun kerkiä ja niin poispäin. Mutta joo, täällä lukee julkaisia. Castle-video, niin aika useasti nämä CSN-videot on jo, että tämä julkaisu on Castle-video, mutta no joo, ei mitään. Sitten löytyy yksi isokappainenkin ja kasetti ja vuokrakasetti, joo. Tämmöinen julkaisija, kun onko tämä Mistar KY, eikö mitähän?
Maistar KY, kuivukuja, jääli, okei, selvä. No tota, joka tapauksessa, mikä JP Films, no anyways, tämmönen elokuva, mistä en ollut ikinä kuullutkaan, kuin Tie vapauteen. Ja tässä oli pääosassa Jean-Michel Vincent, siinä on kaveri, josta olen kyllä kuullut, ja Julie Carmen, joo. Mutta tota, tämä mua naurattaa tämä, kun nämä ei ole vaihtanut suomeksi tätä taglinea täällä, kun tämä leffa on Tie vapauteen. Mikäs tämä on alkuperäinen nimi? Lukeekohan se? En mä tiedä. Mutta se on hyvä kun tota, niin, tässä lukee, että there is no escape if you miss the Tie vapauteen. sitä ei ole käännetty. Mutta joo, tämä on ihan hauska. Bestseller ja se huutaa tossa ja... Ajattelin nyt sitten, kun oli tämmöinen isokoppainen vuokrakasetti, niin ajattelin, että ehdottomasti nyt mun täytyy sitten ottaa ja katsoa, millainen tää on. Ja onhan näissä nyt aina näissä vanhoissa kaseteissa, niin pirun hienot kannet onhan nää nyt siis niin kuin aivan uskomattoman komeat kyllä. Raastava thrilleri kolmesta lehtimiehestä ja heidän epätoivoisesta yrityksestään pelastautua verisestä sisällissodasta Väli-Amerikassa. Viimeinen mahdollisuus on lentokenttä. 3 pistettä. Kyllä. Joo, täällä on sitten takakansitekstit. No, täällä on takakansitekstit puristettu aika pieneen niin kuin kokoon, että on saatu laittaa takakanteenkin tää sama kuva, mikä täällä etukannessa. Mut joo. En tiedä sitten, mä tämänkin katselen sitten jossain vaiheessa tässä ja teen arvostelusta jossain vaiheessa. Ossi leffa päiväkirjassa. Mut joo. 16. Ai saakeli. Onkohan tää linkattu? Filmi kuinkakin paljon. Olikos nämä muuten, nämä on tullut jo muuten, nämä myyntikastit, nämäkin on vielä tullut sitten niin videolain aikaan kyllä, että nämä Future-filmin kassut, että nämäkin voi olla leikattu ja sitten osittain kyllä, ei sille voi mitään. Tämä on myöskin, tässä on suositus ikäraja 12, niin mä en usko, että tätä on leikelty, mutta viimeistä suurta seikkailijaa, a.k.a. The Last Starfighteria. Mutta, joo, siinä oli nyt meikäläisen ostokset viimeiseltä 6 viikolta, että ei mulla tässä oikeastaan niin kuin nyt hirveästi ole tullut tyrsäiltyä näihin leffoihin, mutta ehkä se on hyvä pitää välillä vähän taukoa, ja niin kuin varsinkin kesällä, kun kesällä voi tehdä kaikkea muutakin juttua kuin katsella leffoja ja ostella leffoja ja niin edespäin. Mutta, mä kiitän teitä kaikkia katsojia teidän ajastanne, ja minä lähden tekemään jotain muuta. Varmaan menen kohta nukkumaan, koska huomenna on töitä. Jes, hei, kiitos ja näkemiin!